Hei vaan rakkaat katselijat ja kuuntelijat ja tervetuloa taas rokkaamisen pariin. Legendaarisen semmoisen, kun Guitar Hero 3 alkaa jo kolmas osa. Lähdetään täältä meidän Fojien kareeria edistämään. 11 kautta 42 kappaletta on saatu jo soitettua, kun laskettiin mukaan se Tom Morelloa vastaan käyty taistelu. Ja ostetaan täältä uusi kitara sen kunniaksi. Elikkäs Fatboy ostettiin. Olisiko sitten Les Paul Epiphone seuraavana. Isommat rahat ja isommat lavat on jo saavutettu. Pikkusen ainakin. Niin täällä saadaan sitten ostaa myös sitten sen mukaisesti näitä kitaroita ja finishejä. Niin, Les Paul Epiphone Black. Joo, eikö sille oo muuta? No ei taida olla, eli värillä ei ole väliä, kunhan se on musta. Ja se itse asiassa sopii myös tämän kentän teemaan, toi musta. Ja otetaan täältä sitten meidän karakteri. Seuraavana It Easy Sparks. Kyllä. Glamrocki, legendamme. Ja sitten se kitara otetaan Les Pauli. Missä se meidän? No tässä se taitaa olla. Mustana, kyllä. Ja sitten vaan soittamaan. Eli tosiaan täällä videoshootti lähtee käyntiin. Ja meillä on ensimmäisenä kappaleena siellä When You Were Young, 2006 vuoden The Killersin kappale. Ja tää oli just se, mitä puhuin edellisellä kerralla, että kun tässä on semmosia kappaleita, jotka silloin oli tämmösiä uusia hittejä. Nythän nämä on jo tosiaan yli 10 vuotta vanhoja kappaleita, mutta silloin ne oli kuuminta hottia. Että itse tykkään kyllä tästä kappaleesta todella paljon. Tässä on hyvä meininki ja fiilis ja helppo kappale kanssa. Tässä on myös semmoinen, missä ei ole niinku mitään syytä, että minkä takia tästä ei saisi 100%, mutta katsotaan, miten käy. Lajun kanssa rytmikkäät kappaleet on aina vähän tämmösiä yhdenlaisia. Erittäin hauska ja hieno laulumelodia ja varsinkin kaverin kanssa soittaminen tämä kappale, niin kuin kaikki kappaleet tässä pelissä on hieno kaverin kanssa soittaa. Tää voi sanoa, että tää on tämän pelin Monkey Wrench. Guitar Hero 2. Kanssa tämmönen yli paljon tällaista samanlaista downstrummausta sisältävä. Joudun vinguttaa noita Star Poweria saadakseni. Vale.
hirsiä sorsusta tuota väli. Säikähti aina. Tosissaan ei ole mitään syytä, miksi tästä ei 100% saisi sen verran helppo kappale, mutta... toi viimeinen sointu, niin tää melkein sai meikäläisen, mutta kyllä, 100%, ja nyt voi sanoa, että FC, se slow ride meni tuota niin yhdellä extra strummilla, mutta nyt perfect performance. Eli sieltä 100% ja 5 kultaista tähteä. Ja tuota niin, tosiaan sen takia, että saaneet oikein kommentaariakaan, kun rupesi tuntumaan sinne jossakin puolivälissä, että haluaisin lähteä näin niin kuin vuosien tota niin, niin yrittämisen jälkeen, niin tai siis tota, tauon jälkeen, niin yrittämään sitä oikeasti sitä full comboa, kun tässä se on oikeasti se on ihan todella mahdollinen tässä kappaleessa, ja muutenkin hyvä kappale, niin eihän sitä nyt voi kommentaarilla pilata. Se oli vähän niin kuin tuossa Guitar Hero 2, kun soitettiin sitä Sweet Child of Minea, niin ei suinkaan pystynyt. Nämä on muutenkin nämä kaikki tämän kentän kappaleet, niin nämä on semmoisia, jotka voi ehkä päästä 100%, mutta kuitenkin sitten tuota, siinä on muutamia semmoisia kohtia, mitkä voi sen 100% sitten tuota, kuitenkin viedä sulta. Yes, Miss Murder Afilta. Tääkin aika uusi kappale. Oli silloin. Hienolla bassoriffillä. Tässä pääsee oikein näiden sointujen makuun. Tää on kiva, että tässä on oikeesti tekemistäkin tässä kappaleessa, että saa ihan ränkittää menemään. Rytmit paikallaan ja vaihteluakin sitten, ettei se ole vaan tommoista niinku suoraa soittamista niinku tossa When You Were Youngissa. Tässäkin olisi kyllä kannattanut pitää ottaa Star Poweri tässä kohtaa, missä tulee näitä 3 sointuja. Suosittelen kaikille, että kannattaa alternate strummata toi kohta, mutta jostakin syystä lähdin downstrummaamaan, että meinas käsi vähän väsyä. Niin nyt käytetään siinä kertosäkeistössä. Nyt! Yes! Kunnon pongot. Nyt sitten taas rupeaa tulemaan semmonen tunne, kun on soittanut näin kauan oikein, niin tulee semmonen kauhea fiilis, että kohta se munaus tulee sitten kumminkin. Ja eikä se nyt niin hirveetä olisi, vaikka se tuliskin, mutta se vaan rupeaa tota, niin käden tärisemään ja hikoamaan. Ja se on itselleni semmoinen psykologinen seikka. Tästä tulee nopeutuu tempo. Yeah.
Unbelievable, 2 full komboa putkeen. En tiedä, koskahan olisi mennyt näin hyvin. Ihan käsittämätöntä. Tässä yllättyy olla itsekin. 739 note streikki. Kyllähän näistä voi tietysti, no en tiedä miten tuossa toi star poweri tuli käytettyä. Katsotaan täältä more stats. 9/10 vaan tuli star power phrases otettua, niin ei tästä nyt voi personal bestia toivoa, mutta kyllähän se periaatteessa aina kun tulee se, niin kuin sanoin siinä yhdessäkin, aikaisemmassakin Guitar Hero 3 videossa, että aina kun tulee se full combo ja 100% notes hit, niin kyllähän siinä aina on semmoinen, että jos et käytä sitä star poweria joka kerta samalla lailla, niin siinä on se, siinä on olemassa se mahdollisuus siihen personal bestiin. Ja nyt kyllä on mennyt niin hyvin tämä kenttä, että nämä loput ei voi muuta kuin mennä penkin alla. The Hoon Seeker, tää on kanssa hauska kappale, mutta tätä ei oikein voi oikeastaan edes mennä 100%, kun tässä tulee semmoista nopeaa soittamista, missä, no ehkä 100% voi mennä, mutta ei kumminkaan full kombona, koska näin niin kuin lagin kanssa, niin toi rytmittely on sen verran vaikea varmaan noissa nopeissa, että. Ai että, hyvä fiilis kyllä on 2 full kombosta jo. Ei voi muuta sanoa. Tääkin on ihan mukava. Mukava kappale soittaa. Selkeä rytmi. Helpot sormitukset ennen kaikkea, että tosiaan sitten kun päästään sinne 7. kenttään, niin siellä niin että mitä sormitusten vaihtelua, ja siinä varsinkin tähän meikäläisen 3-sormiseen tekniikkaan. Ei, siinä on vitenkin painaa 3 pohjaa, vitsi, siinä meni meidän hyvä full combo putki. Niin, 3-sormitekniikalla niin ei todellakaan ole mitenkään läpihuutojuttuja. Erityisesti muuan Before I Forget-kappale siellä pelottaa jo valmiiksi. Hämmentävä hyvin menee kyllä. Vissiin tuolla aivolohkoissa niin loksahtelemaan paikoille, että miten tätä soitettiin, tätä kitarhiroita silloin aikana. Mä en voi sanoa, että millään muoto olisin samassa terässä kuin silloin aikoinaan, mutta tässä vaan niin kuin, voi sanoa, että niin kuin, yksinkertaisesti vaan hauskaa soittaa ja niin onnistuukin tämä, että ei ole sellaista niin kuin samanlaista frustraatiota kuin mitä oli ton Guitar Hero 1 ja 2 kanssa ajoittain tuon lagin kanssa, että tämän kanssa voi jotenkin jopa elää.
ainakin toistaiseksi. Et saa nähdä, mitä siellä tapahtuu sitten siellä myöhemmissä kentissä, joista todella on tota pikkusen huolissani. Mitä siellä siikkerikin meni ihan tota niin en tiedä, oliko liehuvin lipuin, mutta joka tapauksessa ihan tota siedettävästi. 99. Ja sieltä kolme väärin siellä verse kakkosessa ja bridge ykkösessä sitten meni ilmeisesti niissä, oliko se nyt niitä tilukohtia niitä, ja star poweriakin jäi saamatta, kun ne oli siellä tilukohdissa. Tuo on paljon helpompi, jos sä pystyt oikeasti kuunnella sitä musiikkia, kun siinä tulee se niin sitten kun sä pystyt sen mukaan soittaa, sun ei tarvi ollenkaan sitä katsoa, että mitä siellä tapahtuu siellä ruudulla, niin silloin se onnistuu. Lay Down, tässä kanssa semmoinen kappale, joka jossa on mukavasti tekemistä sormille. Verrytelläs kädet taas tuon edellisen suorituksen jälkeen ja soittelemaan Lay Down. Juurikin tämä riffi, niin tässä on sormille töitä kivasti. Jotenkin tuntuu, että tässä on aika samanlaisia kappaleita tässä kentässä. Hyvin paljon tämmöstä niinku tuplasointu riffittelyä. Meni heti rytmissä se kasvu. Mutta noissakin hammeroneissa ja pulloppeissa, niin on vielä menty Guitar Hero 2:stakin eteenpäin kuin siinä 2:ssa ja just Rock the 80'sista, joka perustuu siihen Guitar Hero 2:n pelimoottoriin, niin kummassakin on hammeronit ja pulloppit parannettu, niin tässä niitä on vieläkin helponnettu. Star Power justiin hienoon paikkaan, että saatiin oikein paljon pisteitä. Solo. Ei muistaakseni kauhean vaikea. Oho. Heti munasin. Eikä se ylpeys käy vaan lankeemuksen edellä. Loppuriffittely. Helppo mota loppu. Mutta, kyllä tällä nyt encoreen varmasti pääsee, että toisaalta tuossa oli niin paljon tuli noita mokia, niin en ehkä haluaiskaan katsoa sitä, että kuinka paljon siinä oli. Kuinka paljon siinä nyt loppujen lopuksi oli sitten niitä prosentteja ja kuinka monta virhettä. Lähdetään soittamaan nyt, kun oli puhetta siitä, että tämä meidän musta kitara sopii tähän kenttään erityisesti, niin tämä kappale kyllä
kyllä sen sitten tuota lopullisesti kertoo, että miksi näin. Otetaan sieltä uusi backdroppi ja Rolling Stonesin Paint It Black 60-luvun legendaarisia kappaleita. Tässäkin on paljon kivaa tekemistä. Tämänkin on melkein päässyt joskus 100%, mutta tämä on siinä mielessä kyllä aika hankala kappale. Tosi paljon pitää näistä soittaa ihan krummata. Ja mennään päästä päähän tätä potelautaa. Rytmi meni sekaisin. Ei se haittaa. Vähän tässä soitettavaa. Varmaan sanonut joskus, että en ole niin suuri rollarifani kuin Beatles-fani, joka oli sitten rollarien kilpakumppani siinä 60-luvulla. Kyllä tääkin meni. Ja niin rollareitten niin vaikutusta tähän niin rockmusiikin kehittymiseen, niin ei sitä pysty niin kuin tietenkään ohittaa. Meillä on todellakin paikka tässä. Rock taivaalla, ehdottomasti. Tässä jotenkin sormet rupee väsymään, kun mennään puolelta toiselle tätä hotellauta. Hyvinhän ne pelasti ne sormet tähän asti. Tosi monenlaista kuviota tulee.